Joakim Rooster eli Okki Show. No aina kun mä pystyn syömään mitä vaan. Mä oon tällä hetkellä Thaimaassa 2 päivää sitten mä söin käärmeen sykkivä sydämen. Paikallisten mukaan se toimii kuulemma Viagran korvikkeena. 2 asiaa. Ensimmäiseksi mennään Kolumbiaan. Mä otan Fajan messiin. Mennään kuvaamaan sinne semmonen video, mitä te kaikki haluatte varmasti nähdä. Ei mitään jee, tässä on peruna, vaan oikeesti real shit. Jos YouTube sen kieltää, niin aloitetaan OnlyFansi sitten. Toisena kaikkien äänestäjien kesken järjestetään jotain kivaa. Ilmaisen viinan bileen, artistei, booliin, hyvä meininki. Sitten laitetaan loppusumma sitten. Mä en pakene mitään. Kylminä iltoina mä pistän kintaat mun käden sisään. No en tiedä. Mä en entuudestaan noita muita kilpailijoita tunne, mut siellä on pokerimaailman tähteä, erinäköistä artistia, malleja. Pidetään peli puhtaana. Ei säritä kenenkään sydämiä, pidetään sepalukset kiinni. Antaa!